Moikka taas kaikille ja tervetuloa Wubuu TV:n pariin. Seuraavaksi olisi vuorossa jälleen näitä Unikitin Lego-pusseja. Tulethan mukaan availemaan. Okei, sieltä taisi tulla ihan uusi hahmo, mutta tässä näette vielä kaikki hahmot yhdessä. Kukas kumma sieltä oikein putkahti? No, hahmo numero 6. Mennäänpä heti asiaan, eli avataan pussi. Sieltä tuli sitten dalmaatialaispuolipentu. Tästä hahmosta tulikin mieleeni, että esiintyyköhän tämä puolipentu edes tällaisessa dalmaatialaisasussa siinä TV-sarjassa. Enpä ole varma, mutta sillä ei kai ole niin väliä, sillä mitä erilaisempia hahmoja, sen parempi. Tämä hahmo on itse asiassa aika hauska. Tältä löytyy tuosta kaulasta tuollainen kultainen veromerkkikin. Tuttuun tapaan tämänkin puolipennun korvat ovat tämmöiset luppakorvat. Nyt hahmo tulikin valmiiksi, joten käännetäänpä sitä hieman ympäri. Näistä hahmoista voi muuten sanoa, että jos haluaa jotain pientä rakenneltavaa, niin nämä ovat aika nopeita rakentaa. Ja ovat melkein ainakin yhtä helppoja kuin nuo Lego minifiguriukotkin. Mutta pidemmittä puheitta mennään seuraavaan pussiin. Mitähän sieltä löytyy? Toivottavasti uusi hahmo. Ja sehän se, numerolla 8. Ja nyt sieltä tulikin puolikisu. Eikä mikä tahansa puolikisu, vaan armeija puolikisu. Tämä puolikisu on varmasti tomera kaveri, sillä onhan hän sonnustautunut tällaiseen armeijakuosiin. Tuossa asussa on muuten hauska yksityiskohta. Jos katsoo tuota armeijakuosia, niin siinähän on sydämiä. Se tekee siitä varmasti hieman vähemmän pelottavan. Mutta on tämä hahmo silti varsin vakuuttavan näköinen. Löytyypä hahmolta myöskin tuollainen vyölaukku. Ja onpa siellä muuten matkapuhelinkin. Vai onko tuo sittenkin radiopuhelin? Enpä osaa sanoa, mitä puolikisut käyttävät. Mutta tässä näette tämän vielä täältä takaanta. Oikein mainion näköinen katti. Mennäänpä sitten seuraavaksi katsomaan näitä yhdessä. Eli dalmaatialaispuolipentu sekä armeijapuolikisu. Ja joku tuossa kysyi vähän aiemmin, että olenko koskaan saanut samoja hahmoja. Niin, kyllähän minä olen. Mutta toisaalta, mitä useampi, sen hauskempaa. Kiitos kun katsoit videoni ja toivottavasti tykkäsit. Nähdään jälleen seuraavilla videoilla. Moikka!